Käy kaupassa! Tuothan purkkua ja voita! Joo. Kukahan siellä nyt taas? Moro! Kauheeta, mikä toi on? No, mä sain tota uuden NR ja kasvatin tämmösen playoff-parra. Ai jaa! Oisko mullekin tollanen? Tää on aito. Riittäisikö tää? No, ehkä tän kerran. Kiitti. Noni. My master. Sä tulit taas tänne. Niin. Tulin vaikka ei pyydetty. Mä oon niinku nyt lätkäfiiliksillä. Okei. NO16, laitetaan sisään. Mikäs tää? Onks tää metalli? No se on vähän tommonen niinku, se on ihan normaali. Sori selänne, mä lyön sua nyt vähän naamalle. Mut joo, nää on tämmöset joku erikoisjuttu tässä. Joo. Laitetaan sinne. Pelattaisko me tällä kertaa niinku vastakkain? Pelataan vaan, mä pelaan Rangersille. Tää kehtaaks mä pelata sillä, kun se on mun suosikki jengi. Niin, jos mä oon huono, niin... No, mitä jos se maine menee siinä? Niin se. Mulla ei sit oo hajukaan, miten, mistä laukasta ja muuta. Pelaan nyt. Millä sä pelaat? Mä pelaan Capitalsilla. Mulla on niinku lempijoukkoja Capitals. Siinä on Rangers, mulla on Capitalsi valmiina. Okei, okay, nyt meni vaikeus. Muokkaa ketjuja ja taktiikoita. Mä vaihdan täältä tota, niin peliasetuksia vähän. Vaikeustaso laitetaan... Tulla. Okei. Mä en loukkaan, jos sä laitat tulokas. Joo, hyvä. Tarvitsetko sä kaukalaa apua? Mä tarviin kaiken mahdollisen avun, mitä on saatavilla. Ja nytkö lähtee? Nyt lähtee, aloitetaan peli. Ketäs nää sedät on? Sitten on Nurminen. Vähän on kyllä samaa näköä. Sama näkö. Jos muutama olue ottaisi vielä, niin hyvin pysyy paremmin pystyssä. Okei, eli aloitus tapahtuu kanssa tästä. Sä voit tällä vetää näin. Ja niin tosta se ammuttiin. Oho. Hei! Täällä herätyskello vai miksi täältä? Kato! Älä tee! Mä annan tasoitusta, vaikka mä enkään mikään mestari NR:ssä ole, mutta jos mä heitän ohjaimen näin päin. Tää on varmaan tuttu homma bossesta, mitä tää meni. Niin on. Kilahtiko tolvassa? Tilahti. Mä oon niin... Pelaat se väärinpäin vielä sinne. Joo. Kato, mä pääsin vetää. No, tee! Oi! Se oli muuta lähellä. Mitä tää? Näitkö mä melkein tein maali? Ei se kaukana ollut. Nyt mä luulen lakko, että mä tein maali. Tossa näkyy muuten opas tätä kanssa tossa. Kortsvinen sana. Nyt mä luulen, että mä tein maalin. Menit niin puihin siis... Ei, mä en nähnyt. Mikä lämäri? Mä en nähnyt, mulla oli silmät kiinni. Suoraan syötöstä. Hei. Kiitos. Jotain sä oot oppinut nyt. Niin no. Tää on mun laji verrattuna autoiluun. Niin... Vaikka täälläkin törmätään laitoihin kyllä ihan samalla lailla. Niinpä. Ja sitten tosta. Ei oo totta. Lämäri maali. Oliko Ovechkin vielä? Totta. Kato, siellä on maskotit huutaa. Mut miten mä saan... Miten mä pääsen estämään sit? Siis mun pitäis päästä taklaamaan se. Sä menet tällä lähelle ja tolta. Mene väärinpäin toi. On vieläkin. Se on näköjään ihan sama miten sä... Pystytkö pistää sen näin päin? No niin. Näin? Niin. Okei, tästä tulee vielä mielenkiintoisempaa. No katsotaan miten käy. Tilanne kuitenkin täällä 3-1 vähän. Niin vähän antaa. Vähän niin vähän antaa runtuun siinä. Me ollaan nyt mun alueella, niin tota... Koita käyttäytyä. Sulla on väärinpäin. Nyt tästä tulee auki. Joo. Saipa laukauksen vielä. Oi. Mä menen näin. Onko sulla väärinpäin noin? On mulla edelleen, mutta vähän menen nenän näin. Play-off-karvat. Aidot semmoset. Käänny, mene sieltä luikerran välistä. Joo, noni. Ei. Hyvältä näyttää. Ei. Oh! Ei! Ei. Näin, ja näin. Väärinpäin. Oh, ja näin. Ja väärinpäin. Mitä päin on vielä mahdollista heittää? Näin. Niin päin vielä. No, noin päin sä et oo pelannut. Eikö oot sä noin päin pelannut? En oo pelannut. Noni. Nyt sulle ei muuten, niinku... ei muuten hajukaan mihin. Ei mitään no, haju. Millä sä meinaat syöttää? Tällä. Niin, mutta millä sä meinaat käyttää sitä? Tuliko sieltä jäähy? Kenelle? Mulle estämisestä. Nyt nimittäin pömpeli kolisee. Joo. Mä laitan no, niinku... Pitäis kammata nää viikset tai... Mä laitan niinku... ne vähän tota sojottaa tolle eteenpäin. Se on nää kun tämmöset aidot... Älä käännä päätä tänne päin, ne tökkii mua korvain. Moi. Eka erä. Oi. 1-4. Sinne se jäi. Perseen alle. Tässä kato.
Tuosta mä en saanut kunnon laukausta. Harmi, että näin kävi. Se on tosi harmi. Mä näen, että sä oot pahoillis. Missä mun pelaajat menee? Mistä mä voin? Mä väärinpäisen. Niin on. Toi syötön suuntaaminen mulla on vielä vähän... Ai nyt sä oot syötetty. Oi, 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 oi! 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 Tavella vähän. Mistä tehdään? Ei oo vielä syytä. Ei oo vielä syytä. Vähän voi tässä hävätä ainakin, mitä mä voin tehdä. Niin. Mä rupeen tuijottaa tätä partaa, niin mun peli menee ihan sekaisin. Oho. Se on karvan lähtö aika. Vähän jo. Kummalle? Kenelle? Mulle taas, mistä? Mitä mä tein? Chimera otti rangaistuksen. Se varmaan jotenkin sähän... Ohjaa väärinpäin pelaamisestako? Niin. Ui! Oh! Eikä! Et tehnyt. Oliks maaliton toka erä? Oli, maaliton toka erä. Heli, mä tein nyt 4 maalia, niin tää on mun. Miten sä vois vielä pelata tuolla? Hei, nyt mä tiedän miten mä sä... Selän takana mun. Vielä. Ei, mä oot kädet ristiin vielä. Noin. Kokeilepas nyt. No nyt tekee hankalaa. Se ei näytä kauhean fiksulta, mutta tota... No ei todellakaan näytä. Onks se A tossa? Voitko sä pelata näin? Voit pelata noin, okay. Mun puolesta. Kun on kädet ristissä. Okei, tää on liian helppoa. Laitetaan näin päin vielä. Toi parta ja kädet ristissä, niin mä oon niin hämääntynyt, että... Kiitos. Mä laulan tuolta. Ottakaa ne kiekkoja, laukakaa. Laukakaa, laukauksia vaan. Kato, Ouvilla on kiekko. Joo. Mutta... Mitä Ouvi tekee, kun sillä ohjaa väärinpäin vai miten sattuu? Ei oikeastaan, ei maaliin päin. Sä luistelet ihan väärään suuntaan. No, mutta oikeasti rehellisesti ottaen, niin mä oon yllättynyt, että sä pelat näinkin hyvin. Ihan totta. Mä aion uittaa se etukulmasta, on varovainen. Okei. Okay. Jos tiedät, mitä se tarkoittaa, niin... Kyllä mä tiedän. Syöt sä sitä partaa, kun tulla sen... Ja alueella, ei. No minne? Maalivahti tulee! Hyvä, hyvä, mulle. Onks se pitkä? Tästä lähtee. Älytön lämäri! Paitsio! Kuka? Jaa. Toi, Chimera. Kukakahan typerän näköinen parta veikka sillä saa? Alle minuutti enää. Miten on toi 3 maalia? Onks se paha? On se paha. Mä en halua, että tää menee mihinkään julkisuuteen, että mä Rangersin pelaajilla hävin. Hei, mistä se veskari saa pois? Saaks sen pois? Tuolta, maalivahti pois. Mut rei, älä Rangersilta ota. Ei, kun Capitalsilta. Okei. Okay. Maalivahti pois, sitten mulla oli ohjaan oli näin päin. Nyt tää on nolo, jos mä en saa tehtyä maali. Mitenpä mulla oli ohjaan, mä en enää muista. Kai se oli näin päin jotenkin. Eikä ollut. Näin! Valoin! Tulla parta nenässä. Ohjaan väärinpäin, eikä maalivahti, niin mä saan tehtyä yhden maalin. Yes. Kiitos sensei. Mitenköhän päin mä nyt tää ohjelmikään? Sitä on niinku vielä vaikeampaa taas. Nyt mä en tiedä itsekään. Ja boom! Hei. Kiitos. Ole hyvä vaan. Kiitos. Mä oikeesti yllätyn jopa. Niin. Niin kiitalaisesta taidoista. Mikä kouluarvo sen? Nostetaan se kutoseen. Nostetaan. Oho, se nousi aika paljon. Niin nousi. Oho, kutittaa tää. Pitäisikö sun mennä vähän laittaa sitä ojennuksia? Vois kyllä pitää pienen paussi. Joo. Oi oi. Huhhuh. Mutta tota, onko sä miettinyt, että hommaisit oman boksi? Mistä? Kaupasta. Kaupasta? Joo, siis vaikka Gigantista saa tosi halvaa. Ei, kun mun piti mennä kauppaan ja ostaa... Onko sun mitään ruokaa täällä? Jotain vihanneksi tai jotain? No, on mulla tuolla jääkaapissa jotain. Lainaa mulle. Joo, no... Mä tuon ensi kerralla takas. Sä voisit ottaa vaikka nää. Kiitti.